What up, pitkästä aikaa uutta videoa. Tänään ollaan menossa, sori että mä käytän tätä kameraa, mutta te tiedätte, meillä on tää scratchin tässä linssissä, niin mä en halua tietysti pilata tätä koko video. Eli Porvoossa ollaan menossa, meillä on tapahtumassa ja meillä on best trick ja demo. Vähän niinku meillä on kaikki Superpark-videot, Superpark-videoista puheen ollen. Mulla on hyviä ja huonoja uutisia. Hyvät uutiset eka. Eli Superpark Oulu ja Turku video ei tule. Ja huonot uutiset. Superpark Oulu ja Turku video ei tule. Teille kuudelle, jotka olis halunnut nähdä ne, jotka oli siellä itse paikalla, niin sori, niitä ei tuu. Sen takia, koska varmaan te jokainen olette melkein samaa mieltä, paitsi te kuusi, jotka olitte siellä paikalla. Ja halutte sen takia video, että te olitte siinä videossa. Ne on liian samanlaisia ne videot. Joka kerta, kun mä alan editoimaan uut Superpark video, mä oon silleen, vittu mitä paska. Tää on niin tylsää, en mä jaksa itse katsoa tätä. Niin miten te jaksaisitte katsoa? Koska ne on täsmälleen samanlaisia videoita. Jos te olette samaa mieltä, kertokaa mulle kommenteissa. Mä en mielellään haluaisi tehdä niitä videoita. Se on vaan turhaa duunia ja sit te käytte tykkää niistä. Ja se on sama kuin te katsoisitte saman video 10 kertaa. I don't know man. Mut anyway, mulla on paitakin väärinpäin. Mä oon just herännyt. Tuolla on vitu hyvä sää. Ainakin stadissa on ollut nyt melkein 30 koko ajan. Hyvä sää, hyvä päivä tulos. Mun pitää mennä, mä oon myöhässä niinku aina. Nähdään Finnscooterissa. No niin, nyt me ollaan FSS, täällä on Moose, minä, Joni, Hesan Kingi ja Niko on tulos ja Sane Vissi ja sit kaupassa on vielä Veeti ja Saku. Niin kattokaa, oho, mulla on varmaan taas aurinkoa päin, sori jos vittu täällä. Mut niin, kattokaa mikä meillä on. Jätti kennama. Okei, okei, hold up. Tää on ihan mahdoton. Toi painaa kuin 4 kiloa. Tää on ihan mahdoton. Hesa Kingi, käykää folla. Mä tein mun kädelle, kun mä yritin pyörittää sen. Äijä viilelle. Ei vaan toi kennama viilelle. Mitä mieltä ootin mua se buketis? Kanarias. Kun tää on niin turisti hattu, kun ollaan voi. Okei, nyt tehdään se päälle. First try. Mekä folla Aave mua se arvostele. Mikä mättää? Siis. Onks masennus? Joo. Mut hei, nyt on kesä, eiks nyt pitäis olla niinku vähän positiivista. Oho, mitä ei oo tekemään? Voi vaan jutella. Voi jutella chillistä ja tehdä temppuun. Ne ei voi. Ei voi. Okei. Okay. No nähdään parkil. Ei parkil, kun nähdään Porvoossa. Okay, me venataan, Niko nää tulee ja sit me mennään sinne. Ja Moose vetää tähän nyt closure tempu. Anna mennä. First try. Koska, tiedättekö te oikeesti, jos tää, kattokaa. Tää on mun pään kokoinen. Jos tää osuu oikeesti niinku sua, sä kuolet. Toi painaa kuin 8 kiloa. Okei, okei, me on pakko saada tää videolla. Kyllä sä saat. Joo. Tiedätkö, tää vaan painu niin paljon? Ei. Käsi on no niin, mä sanoin 8 kiloa, bro. Nähdään parkki. No niin, nyt me ollaan tullut tänne parkille. Täällä on ihan vitusti jengi jo valmiiksi. Shoutout kaikille, jotka on tullut mestoille. Meillä on vähän aikaa enää, niin alkaa demo. Ja sen jälkeen kaikki nää, jotka on mestoille, pääsee vetämään best weekin, niin kuin aina. Ja sit on palkintoa sun muut. Mut meitsillä on vitu pää kipeä, mä en oo nukkunut kuin 2 tuntia. Mut katsotaan, meillä on vielä Joni, joka voi kuvaa meidän klippejä. Niin otetaan teidän klippejä nyt enemmän, koska meillä on kunnon kuvaaja. Ja ei tarvitse kuvaa itse, niin kaikki voi keskittyä ajamiseen. Ja siitä otetaan best trick, mut let's get it. Mä unohdin sanoa, että meidän poika Sanekin on, näytä sitä. Kehitysvammainen. Mitä kävi, Sani, mitä kävi? Mä en ymmärrä. Mä kaaduin. Short story long. Mä kaaduin. Thank you. Ei kaatu, pikku vinkki. Demo taitaa alkaa, let's get it. Ish, kädä. These boys, they say I'm too wavy. Go water like a boat. Me and say the Navy, I hope you stay afloat. Can't stay afloat, no, they go crazy. You better watch your heart. I've been trash started for so. Cause I be stealing my flow. I get that money like war. Saudi ass running like war. I cannot try on my post. Either a friend or a foe. Baby girl, you gotta go. Let's go.
That's why I'm tight, though. We was having sex. That shit tryna burn, ho. Huh, yeah. Talk about, yeah. Ooh. Yeah. Yeah. She don't wanna have fun, so just let her. Shit, I'm about to hate her. Yeah. Hey, don't hate her. So don't be a. Illatkaa, suvatkaa, tykätkää ja kommentkaa. No niin, nyt mullakin mikki kondiksessa potkuun kanssa. Stay hydrated, boys. Vitu faggot. Huh? Toi on sit piirretin. Toi on Tupu ja eiku Topi ja Tessu. Onks toi just se? Eiks toi oo? Kattokaa. You bitch, I'm a dog. Kassu koiri ei. Varmaan yksi siisteempi juttu koko parkissa on tää. Täällä on Hemon uimaranta vieressä. Tässä oli viime vuosi sinilevää, mutta ei onneksi enää. Oh shit, se rimmas. Mut kato, tossa on barkki. Ja tässä on barkki. Se on toinen barkki. Me ehkä käydään siellä tänään. Oi niin, me ollaan kuvattu. Nähdään nyt kuuluisaa pulkkaa video. Joo joo. Mihin sä linkkaat se video? Tonne. Joo joo, käykää tsekkaa. Kannatti tulla tänne. Onneksi olkoon Rissanen, menkää olla IG:ssä Rissanen. Tää dekkikryppi menee tänään tänne. Kyllä. Otetaan kaikki voittajat sitten yhteiskunnalle. Onneks olkoon. Kova. Kyllä. Rokkaa uutta männemin paitaa ja tarroin. Se on kyllä temppun nimi, jos siitä tunnistaa. Joo, kovi temppui tuli, mutta ehkä se yksi nyt kuitenkin pitää valita siitä, niin kyllä se mun mielestä on se Feeble ja Rewindi ulos, eikö se ole? Kyllä, yes, kättä yhteen! Kyllä. Onneksi olkoon. Yes, onneksi olkoon Juuso. Yes. Mitä sä kysyt? Mulla on aina se yksi kysymys. Okei. Okay. Olisitteko te halunnut jotain heitettävää? Noo! Mä en kyllä kuulu. Ei kuulu mitään, joo. No what the fuck going on, me? Me ollaan täällä. Täällä on meidän kaunis hyppytorni. Ja te osaatte varmaan jo arvaa, että mitä me tehdään. Sane, mitä me tehdään? Ketä me ollaan? N.E. Rockstar. Me oltiin vittu ennen edellisiä hengaa. Vittu mulla oli penni messis, mentiin pengaa. Vittu heitettiin bomba. Skuutti! Kliinisti! Missä se skuutti meni? Gari! Oh, vittu mun pyy. Checkers numero 2. Päivä on kylmä, yö koittaa, mutta me selvittiin. Pylly vähän punainen. Mä vedän teille vielä yhden backerit. Aina. Meillä on kyllä throwback vibe täällä meneillään. Oli ihan sairas tapahtuma. Vielä iso kiitos kaikille, jotka tuli mestoille, osti teepaitoon ja muutenkin tuli hengailemaan ja vaibaa meidän kanssa. Oli oikeesti hyvä fiilis. Ja tänään oli niin hyvä sää, käytiin uimassa kaikkeen. Jos sä et ole vielä ostanut itsellesi männen paitaa, niin linkki tossa alhaalla, menkää poistaa. Miksi te ette poistaisi? Ilmaisia tarroja joka tilaukseen! Ja me mennään nyt stadiin, niin kuin te näitte, Helsinki on ihan tossa holleen. Me nähdään varmaan Pale tai Pablo tai molemmat. Palella on huomenna synttärit, niin laittakaa Palelle onnitteluja tähän alas. Ja menkää katsoa Palen videoita meidän kanavalla. Miks ei? Mä voin linkkaa tohon eka yhden videon, niin voitte mennä vaan katsoa sen synttärilahjaksi Palelle. Nähdään stadissa! Niin kuin te näette jo, homma on mennyt siihen pisteeseen, että niinku, me ollaan just kuvattu uusi video. Minä, Hema, Sane, kattokaa.
kuka, kenellä on muuvit niinku Hebal? Tell me bro. Ja kenellä on sarjat niinku Mandamin? Ai jestä! Ei kellään. Ai mitä meillä on tulos? Mitä meillä on tulos äijät? Meillä on tulos ihan sairas sarja. Mä en oo freimis. Okay. Eli periaatteessa tää sarja idea on yksi potti, yksi temppu. Varmaan miljoonaa yritystä, mut se ei haittaa, koska kuitenkin me ländetään ne temput. Mut loppujen lopuksi kuvataan koko prosessi. Kyllä. Marinoidaan kyllä, homma. Kyllä. Niin kauan kunnes se on kypsä. Te tiedätte, että teillä on raaka liha, pistetään hyvät mausteet. What? Menee vähän aikaa, että se maustuu. Ja se on valmis ja valmis kypsymään. Ja sitten, kun temppu on ländätty, sulla on valmis paisti, kana, mikä vaan. Ateria näin valmiina, on temppu ländätty. Bon appetit. Tää kertoo jo, että kuin sairas sarja tästä on tulos. Ja siis se homma idea on siinä, mitä me just sanottiin. Ja mä voin sanoa, että Hebal on tähän sarjan toka jakso. Periaatteessa eka jakso oli se hyvä vappuvideo, mutta se ei ole virallinen jakso, mutta siitä tää idea lähti. Siitä sitten loppujen lopuksi lähti. Mut niin. Eli siis, no te näette sitten, kun eka sarja tulee ulos. Mutta tota, jos te ikin menette sinne spotille, missä me ollaan tehty se sarja, ja te one-uppaatte tai ikin edes teette sen spotin. Jakso. Tehty jakso. Mitä mä sanoin? Sarja. Sarja. Jos te ikin teette okay. Nyt okay, mä menetin. Jos te joskus menette sinne spotille, missä jakso on tehty, ihan mikä vaan jakso, ja te teette saman tempun kuin minkä siinä jaksossa on tehty tai paremman, mut siinä pitää olla ne samat obstakkelit tietenkin, kyllä, koska me ajetaan tässä sarjassa niin tyhmiä juttuja. Et jos sä teet sen, laita meille video ihan missä vaan vittu, paitsi ei snapis. Laita DM, Instagramiin, YouTube-kommenttiin linkkaa, ihan mitä vaan. Kunhan se tulee meille, me annetaan sulle shoutoutti, koska nää on shoutoutin arvoisia. Mm-hmm, todellakin. Nää ei oo mitään läppiä. Ei oo helppoja spotteja todellakaan nää, mitä me ollaan tulossa tekemään. Ei ookaan. No me voidaan näyttää jo, että tässä on vähän vammainen spotti. Tai no se näyttää aika normaalilta, mut oottakaa vaan. Ei oo. Näin se on. Eiks tähän on ihan hyvä lopettaa tää video, koska meillä alkaa uusi sarja. Ja hei, mikä on tulos? Kesäloma alkaa. Alkaaks ML? Voiko olla? Onks kaksi M? Onko näin? Onks se Monday? Monday? Onks se Monday? Voiko olla? Onko en näin? Usko. Uusi tuotantokausi Monday-Mondaysta! Nähdään siellä, moro! Another one. Another one. And another one.